Mihin aikaan meillä on treffit Hassen ja Mian kanssa? 6:00. Sopiiko se sulle? Joo, sopii. Meillä on kiva hotellihuone. Minkä mä ottaisin tänään? Mitä oot mieltä? Ota punainen. Tai sininen, jos vähän rohkeampi. Joo, rohkeampi. Minkä värin sä otat? Mitä? Minkä värin sä otat? No, minkä otat? Mä otan tän. Entä sä? Mä otan tän. Nyt pitää lähteä. Joo, mennään. Mä otan tän kanssa.